Katso rakkaani, minulla on teille uudelle vuodelle viesti. Minulla on uudelle vuodelle viesti teille. Rakkaani, tämä vuosi ei tule olemaan helppo tälle kansalle. Tässä maassa alkaa tapahtua sellaisia asioita. Ne tukipilarit, ne mihin te olette aina turvanneet, ne murretaan, ne murskaantuvat. Ja tämä raha, tämä mammona, mitä tähän maahan on tullut, se alkaa kadota. Nopeasti se alkaa kadota. Ja rakkaani, nämä järjestelmät, mitä tähän maahan on tullut, mistä te olette tukenne saaneet, ettekä ole luottaneet Jumalaan, niitä murskataan. Ne vähenevät, ne valuvat kuiviin, tyhjiin käyvät. Ja niille, jotka luottavat kaikkeen muuhun paitsi Jumalaan, heidän kassavarantonsa valuu tyhjiin. Raha ja omaisuus katoaa. Se puhalletaan pois. Mutta niille, jotka turvaavat Herraa, heidän vapahtajansa, Yeshua HaMashiach, ja elävät uskon elämään, luottavat ja toimivat sen mukaan, miten minä annan ohjeita, heiltä ei mitään puutu. Minä tulen antamaan kaiken turvan heille. Mutta ne, jotka puhuvat minun nimessäni, mutta eivät luota, eivät elä sen sanan mukaan, heiltä katoaa turva ja tuki. Minun armoni kyllä ilmenee, kun parannus tehdään. Ja käännytään pois niiltä omilta teiltä. Katso, en minä siunaa niitä teitä, joita te menette, ja sitten te pyydätte siunausta sille tielle, mikä on teidän tienne. Teidän tulee ensin saapua minun eteeni neuvonpitoon, neuvotteluun, mitä minä olen tänä päivänä tekemässä. Joka ikinen aamu teidän tulee saapua minun eteeni ja kysyä minulta, mitä minä tänä päivänä teen. Minä haluan ohjata teitä joka päivä oikealle tielle. Joka ikinen päivä minä haluan olla teidän kanssa yhteydessä ja neuvonpidossa. Katso rakkaani, ei pelkästään se, että te luette Raamattua, vaan teidän tulee tuntea myös kirjailija, henkilökohtaisesti, ja etsiä minun läsnäoloani ja kuulla minun ääneni. Ja katsokaa, se ei kuulu se ääni siinä elämän melskeessä. Se löydetään siellä yksinäisyydessä minun kanssani. Ja rakkaani, älkää etsikö minun kättäni, etsikää yhteyttä teidän isäänne. Olkaa kunnioittavassa suhteessa ja pelkäävässä suhteessa teidän Jumalaanne. Niin minä pidän teistä huolta ja teidän perheen jäsenistänne. Te jatkuvasti kiinnitätte katseenne maallisiin asioihin. Älkää olko tyhmiä neitsyitä, olkaa viisaita neitsyitä. Minä myös olen antanut minun kohtaamisaikani. Miksi te ette vietä minun sapattiani? Se on levon päivä. Te saatte sielullenne levon. Se on perheen päivä. Teidän tulee viettää sitä perheittenne parissa. Ja rakkaani, minun leponi, sapatin lepo tulee niille, jotka viettävät sapattia. Ja minä annan sen levon myös kaikkina muina päivinä. Ja rakkaani, se todellinen lepo, se tulee sitten, kun minä saavun takaisin noutamaan minun viisaat morsiamme, jotka ovat täynnä pyhän hengen öljyä, jonka lampun minä olen sytyttänyt tulella palavaksi. Ja he eivät pelkää pimeässä, sillä pelko ei ole minusta. Minä olen antanut teille voiman, rakkauden ja terveen harkinnan, terveen mielen, Kristuksen mielen hengen. Ja rakkaani, kun te etsitte minua, se vain kasvaa teissä. Puhaltakaa sammuksiin se pimeyden valo, joka teissä loistaa. Ja kerätkää sitä puhdasta öljyä. Ja öljyn minä annan puhtaisiin astioihin. Antakaa kaikki se sielullinen, teidän tunteilunne, kaikki tämä antakaa minulle. Älkää suuttuko, älkää vihastuko, älkää pitäkö katkeruutta ja anteeksi antamattomuutta. Olkaa pitkämielisiä, olkaa armollisia, olkaa hyvää tekeviä. Tehkää minun tahtoani joka ikinen päivä. Joka ikinen päivä etsikää minun kasvojani, minun läheisyyttäni, minun sanaani, elävää sanaa. Ja minä annan teille paljon hyvää. Ensin taivaallista, mutta myös maallista. Ei teiltä mitään puutu. Ette te tarvitse kuin yhden päivän tarpeet. Huomenna minä ilmenen taas uudestaan. Joka ikinen päivä minä tuon teille tarpeeni. Enkö minä ole kaikkivaltias Jumala El Shaddai? Eikö minulle ole kaikki mahdollista? Mutta minä olen myös Yahweh Sevaot, taivaallisten sotajoukkojen johtaja.
Ja olenko minä sinun puolellasi vai sinua vastaan? Sinun tulee itse päättää se. Kun sinä olet kerran ottanut Jeshuan herraksesi ja vapahtajaksesi, se ei vielä sinua pelasta. Sinä olet aloittanut tiesi ja sinun tulee seurata sitä elämän tietä joka ikinen päivä. Minä olen pyhä, olkaa pyhät. Näin minä olen teille ilmoittanut. Ja rakkaus minua kohtaan on se, että te pidätte minun käskyni, eivätkä minun käskyni ole raskaat. Armoa minä olen täynnä, mutta totuus on se, että kaikki ovat tehneet syntiä ja ovat Jumalan kirkkautta vailla. Joten tulkaa ja etsikää armoa ja tolkaa armollisia muita kohtaan. Ja minä näytän teille sen tien, sillä minä olen tie, totuus ja elämä. Ei kukaan tule isän tykö muutoin kuin minun kauttani, Yeshua HaMashiach. Ja katsokaa rakkaani, ohjatkaa muita ihmisiä minun yhteyteeni. Kertokaa minusta ja minun ihmeistäni. Kertokaa, mitä minä olen tehnyt teidän elämässänne ja kuinka minä muutin teidän vaelluksenne. Palatkaa ensin rakkauteen, siihen, kun te halusitte kaikille kertoa minusta. Siihen, kun sana maistui hyvälle ja te ette malttaneet laskea Raamattua alas. Palatkaa siihen, kuinka teidän rukouskammionne on täynnä rukouksia. Kuinka te täytyitte pyhällä hengellä ja kuinka suuri ilo teillä oli, kun te saitte vain olla minun kanssani. Ette te etsineet silloin mitään maallisia, te etsitte vain minua. Palatkaa ensin rakkauteen. Minä inhoan haaleaa. Olkaa palavia. Minä inhoan haaleaa. Samalla lailla minä sanoin Laodikean seurakunnalle. Katso rakkaani, minä rakastan teitä, mutta minä en ole kovin tyytyväinen. Vain harvoihin minä olen tyytyväinen. Tämä oli minun viestini tälle vuodelle, ja teidän tulee ottaa se vakavasti. Todella vakavasti. Katso, minä olen rakastava Jumala. Älkää pitäkö halpana minun uhriani. Älkää pitäkö halpana minun poikaani. Älkää pitäkö ristin työtä ja pyhää verta, joka on teidän vuoksenne vuodatettu. Älkää pitäkö sitä halpana. Älkää pilkatko pyhää henkeä. Katso rakkaani, olit sinä sitten minun omani, niin jos sinä pilkkaat pyhää henkeä, minä otan pelastukseni pois. Minä otan pelastukseni pois. Kuuntele vielä kerran, minä sen suutamalla huudan. Minä otan pelastukseni pois, jos sinä pilkkaat minun pyhää henkeäni. Joten jätä se syntinen elämä, käänny pois, etsi armoa ja palaa sille ensi rakkauteen. Siellä sinä halusit ja janosit puhtautta. Ja siellä minä sinut puhdistan. Aamen.